Juti, tänään on juhlapäivä. Joo, nyt aukeaa uusi Nokia Arena tänne Tampereelle ja samalla aukeaa uusi Jetsä-klubi. Euroopan moderneimpaan paikkaan. Ihan kivalla fiiliksillä. Nyt saa vähän mainostaa, että minkälainen tämä teikäläisen ja vaimon Jetsä-klubi oikein on. No, meillä on periaatteessa samalla systeemillä pyörii kuin Hakametsässäkin, että meillä on 50-paikkainen klubi täällä, joka on meillä käytössä joka päivä. Tänne pystyy ostamaan yhden paikan, 11 paikkaa tai varaa koko klubi. Meillä on partnerit varannut todella hyvin näitä. MM-kisat on loppuun myyty tähän, mutta Captains VIP-launchia, joka meillä on vielä erillinen sellainen 400 hengen vippi tuossa vieressä. Sinne on vielä tilaa kaikkiin muihin peleihin, paitsi Suomi-Ruotsi. Mutta tästä tulee huikea. Täältä pystyy pitämään kokouksia ja tämä on joka päivä meidän käytössä niin kuin me halutaan. Mikä tässä on suurin ero verrattuna vanhaan Hakamettaan, jos miettii, että fasiliteetteja, ainakin aika iso ruutua näyttää olevan täällä? Kaikki muut on eroa paitsi tunne, että viime lauantaina kuopattiin Hakametsä ja nyt tullaan uuteen aikatauluun. Ja meillä on tosiaan kaksi isoa 86 näyttöä täällä ja upea areenalla on asiakkaiden palautteen mukaan myös niin kuin huomioitu tähän suunnitteluun ja sisustukseen ja kaikkea tämä, että saadaan tämä homma toimii. Ja kärsivällisyyttä nyt heti tähän alkuun, mutta positiivisiin vielä mennään, että meillä on Euroopan ykkönen areena tällä hetkellä Tampereella. Viimeinen kysymys. Sua ei varmaan haittaisi, jos täällä järjestettäisiin keväällä Tapparan mestaruusjuhla. Eiköhän ne tuolla tällä keväällä. Kiitos, tsemppiä. Kiitos.